Moi, täällä on Tykkipoika ja me tehdään videot YouTubeen. No, pelataan CS ja silleen. Hei, humanoidi. Mitä? Puhu jotain. Joo, niin. Mä oon humanoidi ja tuo Tykkipoika. Tykkipoika kuvaa ainakin Minecraftia ja joskus ehkä Counter-Strike Sourcea. Mä kuvaan pelkästään CS. Ja me kyllä pelataan molemmat tätä CS aika paljon ja silleen. Ja mulla on semmonen oma serveri ja pelaillaan siellä useasti. Ja aletaan tehdä videoita niinku enemmänkin. Varmaan 2 viikossa. Toivottavasti. Niin, tai ellei enemmänkin. Niin. Subatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Juu. Mennään pelaamaan. Moikka. Moi. Noniin, voinko mä lähteä? Joo, moi. Moi. Jatkuu video. Minä olen täällä. Bro, me ei saa ja... Niin. Humanoidi. Mä oon siis tää humanoidi. Antais niin perille bänni, koska se russii koko ajan. Heti toivotaan. Se kukaan russi. Saako tästä humanoidi russia? Ymmärrän mitä toi meinaa. Niin vittu, mennään ottaa vaan jaksa kierrellä. Here we go. Let's go die. Joo. Aha. Joo, Flipperillä on koodit. Mä muistaa päähän, niin se ei osunut humanoidi. Anna muuten bännit vielä, mitäs tulee valittaa. Humanoidi, voiko Niin ja saa sitten, matchminit tänne joo muistakaa serverille? kommentoida, Vastaa, kun paha tykkää ja tilatkaa vielä ja Saatana jos toivotte lisää vastaa, videoita, niin neekeri. pyytäkää jotain semmosia videoita, minkä Humanoidi vastaa. Moro. Kiitos kun katsoitte. Katsotaan vielä tulevia videoita.